Minä vaadin, sinä hirvas. Tämä juttu liittyy enemmän pohjoiseen Suomeen, mutta suomalaisten mielenkiinto on viime aikoina ollut enempi läntisessä Suomessa, kun siellä Airiston helmiyrityksen tiimoilla on tehty aikamoista talousrikostutkintaa. Suomalaisessa mediassa on epäilty, että ehkä Airiston helmi oli peitteenä muullekin kuin taloudelliselle toiminnalle. Ja kun Venäjän pääministeriltä kysyttiin asiaa tiedotustilaisuudessa, niin hän loi he lausumaan, että pitää olla aika sairas mieli, joka kuvittelee, että siellä olisi jotain tällaista, ja oikein kunnolla nauroi päälle. No minä ajattelin, että kuinkakohan sairas mieli pitäisi silloin olla, jos lähettää pari murhamiestä tuonne Englantiin murhaamaan jonkun entisen oman kansalaisensa, ja sitten kun murhamiehet paljastuu ja murhakin epäonnistuu, niin sitten sanoo, että joo, mutta he ovat vain turisteja. No joo, tällaista tapahtuu. Jos tullaan vähän tänne eduskuntataloon, niin täällä käytiin kovat keskustelut tuolla salissa. Ja eikös tuo Paavo Väyrynen, anteeksi, tarkoitan tietysti Paavo Arhinmäki, niin eikös hän mennyt moittimaan sitä, kun hallitus on nyt päättänyt toteuttaa tämmöisen piensäästäjän osakesäästötilin. Ja Arhinmäki oli sitä mieltä, että on se hirveitä, kun yritetään tavallisten palkansaajien tällaista osakesäästöä edistää, että se on kuulemma kansankapitalismia. No mä en ymmärrä, mitä pahaa siinä on, mutta on se ainakin parempaa kuin tämä kansan sosialismi, jota nähdään vaikka Pohjois-Koreassa ja Venezuelassa, missä kansa näkee nälkää. Viime aikoina vihreät ovat olleet varsinkin iltapäivälehtien otsikoissa. En ota tähän kansanedustaja Jani Toivolan tapaukseen sinänsä mitään kantaa, mutta vihreät päättivät tällä viikolla, että he tekevät ryhmässä omat eettiset, moraaliset säännöt, joita pitää noudattaa. No kun vihreistä on kyse, niin tuli tietysti mieleen, että riittääkö se, että vihreät kansanedustajat ja eduskuntaryhmän toimihenkilöt noudattaa näitä oman moraalin mukaisia sääntöjä, vai pitääkö myös lakia noudattaa? Toinen juttu näissä vihreiden eettisissä säännöissä on se, että ryhmän varapuheenjohtaja Olli-Pekka Parviainen sanoi, että ne on tehty sen vuoksi, ettei tulisi tehtyä tällaisia rikkomuksia edes vahingossa. No nyt luulen, että vihreät on keksinyt jonkun tämmöisen maailmanlaajuisen innovaation, kun on onnistuttu luomaan säännöt, jotka estää vahingot. Kun vanha kansakin sanoi, että vahinko ei tule kellokaulassa, niin mitenköhän tämmöiset säännöt sitten estää vahingossa tapahtuvat vahingot? A-Talk järjesti puoluejohtajapaneelia siitä lyhyesti kolme asiaa. Ensinnäkin, siellä sanottiin, että tämä on duunareille pahin mahdollinen hallitus ollut. Ajatelkaa, 120 000 uutta duunaria on saanut töitä. Edellisen hallituksen aikana 100 000 duunaria menetti töitä. Miten voidaan sanoa, että tämä on ollut duunareille tätä kautta huono hallitus? Toinen juttu, siellä puhuttiin sotesta. Mä en ymmärrä, mikä demareilla on valinnanvapautta vastaan. Mikä siinä on niin väärin, että tavallinen ihminen saa valita? Ja kolmanneksi, siellä puhuttiin myös tästä pienyrittäjän työllistämishankkeesta, jota hallitus on ajamassa. Kun äsken puhuttiin noista vihreistä, niin onko teistä kukaan huomannut, mitä mieltä vihreät, jotka väittää olevansa pienyrittäjän asialla, mitä mieltä he ovat tästä hallituksen hankkeesta? Mä en ainakaan huomannut. Tähän liittyen sanon vaan lopuksi, että on se kohtuutonta, kun tuolla on ammattijärjestöt laittamassa tätä maata pikkuhiljaa seisomaan sen takia, että hallitus haluaa edistää pienyrittäjien asiaa. Ei voi oikein uskoa elävänsä demokratiassa, kun tulee televisiouutisiin erilaisia AY-johtajia ilmoittamaan, että mehän emme mihinkään kompromissiin suostu. Tietääks nämä ihmiset, että ne elää demokratiassa, jossa lainsäädäntövalta kuuluisi itse asiassa eduskunnalle? Ei muuta.